Esittelen Makitan kahden hiilihaarettomakoneen työkalusarjan DLX-219MJ. Tämä vaativan ammattilaisen työkalusarja sisältää akkuparakoneen DDF-480 sekä iskevän mutterinvääntimen DTV-281. Koneet toimitetaan MacPack-kantolaukussa ja toimitussisältöön kuuluu kaksi 18 voltin 4 amperitunnin lionakkua sekä pikalatauslaite, joka lataa akut täyteen noin 36 minuutissa. Hiiliharjattoman moottorin virrankulutus on pienempi kuin vastaavassa hiiliharjamoottorissa. Moottori on lisäksi 30% kevyempi ja pienempi verrattuna vastaavan tehoiseen perinteiseen hiiliharjamoottoriin. Kun hiilet eivät ole luomassa kitkaa moottoriin, käy kone tehokkaammin eikä kehitä niin paljon lämpöä. Tämän seurauksena hiiliharjaton moottori on huomattavasti pitkäikäisempi tavalliseen hiiliharjalliseen moottoriin verrattuna. DDF-480 on voimakas akkuporakone ja sopii kokonsa sekä ominaisuuksiensa puolesta erinomaisesti yleiskoneeksi vaativaan ammattikäyttöön monissa rakentamisen ja kunnossapidon työkohteissa. Vääntömomenttiarvot kova 54 newtonia ja pehmeä 36 newtonia mahdollistavat myös suurien poranterien käytön. Koneessa on kaksi vaihdetta. 16 momentin säätöasentoa ja porausasento. Kytkimen yläpuolella sijaitseva LED-valo helpottaa työskentelyä. Se syttyy kytkintä painettaessa ja sammuu automaattisesti. Porakoneessa on akun varaustilan näyttö ja kätevä työpilkki. Iskevä mutterinväännin DTV-281 soveltuu pienen kokonsa ja ominaisuuksiensa ansiosta niin tehtaan valmistus- ja kokoonpanolinjoille kuin eri alojen huoltoyksiköiden käyttöönkin. Pituus on ainoastaan 147 milliä ja painoa laitteella on vain 1,7 kiloa. Rakennuksilla tällä koneella kiinnittää vaivattomasti esimerkiksi betoniruuvit, mutterit kiilaankkureihin ja asentaa kierretangotkin. Mutterin vääntimen toimintaperiaate perustuu vasarakoneiston sivuttaisiskuun. Suuri hetkellinen isku kiristää pultin, mutta ei pyöräytä konetta eikä käyttäjän kättä. Vääntövoimaa laitteella on 280 newtonia. Iskevässä mutterin vääntimessä on myös kolmiasentoinen iskuvoimakkuuden säätö. Työkalun kiinnitys on 0,5 tuumaa. Kytkimen yläpuolella sijaitseva LED-valo helpottaa työskentelyä. Koneessa on myös kätevä vyöpilke.